kuningas. Se sai vapaana täällä laidalla, saakin myöskin pallon Jovanovski. Saksalainen vähän aikaa katselee, pelaa taaksepäin Kärkkäiselle. Hauhia. Ja hyvä pääntö Hauhialta saman tien tähän tilanteeseen tulee. Ja nyt on sitten paikka. Pallo maalissa. Lahtelaiset siirtyvät 1-0 johtoon. Ottelussa käynnissä sen 60. minuutti ja 0-1 taululle. Osuuko Nasimov siihen palloon vai kyllä Nasimov? Siinä loppujen lopuksi on se pelaaja, joka myöskin koskee siihen. Ja Pavel Nasimov vie lahtelaiset 1-0 johtoon. Siinä ei nyt sitten oikein kyllä tuo yhteistyö siinä puolustuksen. Tuo joukkueeseen paljon liikakokemusta ja tietynlaista johtamuutta. Ja hänelle tarjolla siis myös johtavan pelaajan roolia nuoressa jyväskyläisryhmässä. Kuningas. Nasimov kääntyy hyvin ja leikkaa keskustaan ja nyt on laukauskin erinomainen ja se livenee takakulmaan, mutta erinomainen hyökkäys FC Lahdelta ja Pavel Nasimov numerolla 8 kääntyy keskustaan ja laukoo aivan tuonne maalin keittiöpuolelle ja FC Lahti johtaa tätä kamppailua 1-0 kuin 20. peliminuutti on käynnissä. Kauan on FC Lahti tätä avausmaaliaan hakenut ja sieltä se nyt viimein tulee. Katsotaan tätä tilanne uudelleen. Mikko Kuningas pelaa siis Nasimov. Thank you.
Мяч забил Павел. Краснодар. Забил Павел Назимов, номер 43. Можешь шоколадку?